Tervetuloa tähän Turva 2012 harjoituksen tämmöiseen nopeaan loppupalautetilaisuuteen. Ja täytyy sanoa, että tässä on tosiaan ollut kiireinen aika tämän turvaharjoituksen valmisteluissa ja sitten se viikonlopun jälkeen niin ollut koko viikko niin kuin kaiken näköistä työ- ja harrastusmenoa. Mä oon tällä hetkellä lomalla Santahaminassa pidettävästä harjoituksesta, että loma-anomus onneksi hyväksyttiin, mutta pitää palata illalla takaisin ruotuun. Ja sen takia en luvannut alun perinkään, kun että pidetään tämmöinen hyvin nopea briefaus tässä tilaisuudessa ja osin myös tietysti kerrotaan yleisesti turvatoiminnasta niille, jotka sitten ei ole siihen muuten perehtynyt. Ihan lyhyt turvan historia. Monet varmaan tietää myöskin minua paremmin tämän historian, koska mä oon aika myöhässä vaiheessa tullut tähän turvatoimintaan itse mukaan. Me on jotenkin henkisesti asennoitu niin, että turvatoiminta on Suomessa alkanut vuonna 1939, silloin kun tämä puolustusvoimat kutsui tämän apuradioverkon pystyttämiseen hamseja, niin se oli vähän niin kuin tämä turvahengessä tehty tämmöinen verkko, joka varmentaa yhteiskunnan kriittisiä toimintoja, jos kaikki muut toiminnot pettää. Sitten oli Millennium-turva vuosituhannen vaihteessa, jolla oli selkeä tilaus ja oli olemassa uhka, että kaikki menee nurin ja siinä oli Hamsella nähtiin tärkeä rooli. Turva 2003 oli sitten tämän jatkoa, jossa tehtiin valtakunnallinen verkko ja varsin laajaa valmistelutyötä pelastusviranomaisten kanssa. Ja Turva 2008 oli sitten vähän tämän konseptin jatkoa. Se oli erittäin laaja. Siellä oli melkein kaikki Suomen kunnat kuuleman mukaan miehitettynä ja hyvin laajaa koulutusta ja yhteistyötä pelastusopiston kanssa. Ja sitten 2009 alettiin koota tätä nykyistä turvatoimikuntaa. Siinä niin kuin kuitenkaan sellaista jatkuvuutta ei suoraan syntynyt noista 2003 ja 2008 harjoituksista. Että se on mun niin kuin sellainen näkemys, että siinä jotenkin se momentti niin kuin pääsi kuitenkin osittain pysähtymään. 2010 oli sitten seuraava turvaharjoitus, jossa sitten vähän oli perustettu tämä turvatoiminta rallin viralliseksi alaosastoksi ja tämmöiseksi toimikunnaksi, niin sen sateenvarjoalla sitten järjestiin tämä Turva 2010 harjoitus. Turvan yleinen tavoite, niin kuin me ollaan sitä turvatoimikunnassa ja erilaisissa keskusteluissa formuloitu tässä nyt useamman vuoden ajan, niin se on tällä hetkellä kiteytynyt tällä tavalla, että tavoitteena luoda vapaaehtoisten radioamatöörien voimin pysyvä valmius. Eli että olisi tämmöinen pysyvä valmius olemassa, että me voidaan erilaisissa häiriötilanteissa polkasta pystyy valtakunnallinen radioverkko ja sitten perustaa siihen radioverkkoon asemia ja sanomakeskuksia lähinnä pelastusalueiden ja kuntien johtopaikoille. Pysyvä valmius ei tarkoita sitä, että me oltaisiin tämmöinen niin kuin VPK, ja mehän ei olla turvatoimintaa vielä edes liitetty tähän VAPEPA-toimintaan virallisesti, vaikka ralli on VAPEPAn jäsenjärjestö, niin me ei olla niin kuin itseämme lyöty mihinkään tämmöisiin sopimuksiin mukaan. Viranomaiset tykkää nykyään sopimuksista. Kaikki tämmöiset vapaaehtoiset puuhastelut, jossa niin niitä viranomaiset katsoo hyvin kierroon valitettavasti. Että jos mennään viranomaiset kanssa toimimaan, niin sitten tehdään toimintaproseduuria ja sovitaan menettelyt paperilla ja pistetään nimet alle ja sovitaan lähtöajat ja valmiudet ja kuka on missäkin mihin aikaan tekemässä mitäkin. Niin näin pitkälle me ollaan tämä turvatoiminta päätetty, että tällä hetkellä se on edelleen radioamatöörien harrastustoimintaa, ihan niin kuin kuntien keräily tai DX-vorkkiminen tai emekusoilu, niin se on mukavaa harrastustoimintaa. Mutta taustalla on se, että tämän harrastuksen myötä meille syntyy
valmius. Eli monella on ihan oikeasti semmoinen valmius, että kun sähköt menee poikki, niin siellä vaan vedetään kenikka käyntiin ja jatketaan kusoilua. Olemassa tiettyjä toimintamalleja, että se onnistuu, mutta me ei olla niinku tehty sitä virallista lupausta kellekään, että me tullaan paikalle kuin VPK-konsanaan. Se aika voi olla tulossa, katsotaan mihin mitä vapaaehtoisorganisaatiomme sitten on mieltä. Mutta tärkeää tässä on se, että me osoitamme kansalaisten halua turvata tämän yhteiskunnan toimintoja kriisitilanteessa. Me varmennetaan näitä viranomaisten yhteyksiä, mennään apuun silloin, kun viranomainen tai joku muu taho haluaa. Eli me lähdetään pyynnöstä ja siellä, missä on sitä valmiutta olemassa. Eli tämä valmius vaihtelee vielä valtakunnallisesti aika paljon. Mutta pitää muistaa, että me tietysti tarjotaan näitä viestiyhteyksiä myös muille tarvitsijoille. Et nykyäänhän tällä kolmannen sektorilla on tietysti paljon toimijoita, SPR, muut VAPEPAN jäsenjärjestöt, jotka myös toimii erilaisissa poikkeusoloissa, niin totta kai me tarjotaan sitten myös näille, jos SPR perustaa kriisialueelle kriisikeskuksen, jossa on kenttälääkintäasema ja ruokintapistettä ja vedenjakelupistettä ja sinne tarvitaan viestiyhteydet, niin se olisi hyvin luonnollinen paikka, mihin me viedään sitten se valtakunnallisen verkon solmupiste ja liitetään se valtakunnalliseen viestiverkkoon. Ja sitten tietysti näille muille kansalaisjärjestöille. Tällaista ei ole vielä harjoiteltu. Ja tärkeää on se, että meidän viesti on se, että tämä toimii riippumatta valtakunnan muista tietoliikenneverkoista ja sähköverkoista. No sitten on myös visioitu tätä, mihin turvaa tarvitaan. Tässä on ihan realistinen pohja siltä pohjalta, että me on lähdetty näistä yhteiskunnan turvallisuusstrategian uhkakuvista. Tämähän on tämmöinen virallinen valtioneuvoston asiakirja, jonka perusteella kaikki ministeriöt järjestää valmiustoimintaa. Tämä yhteiskunnan turvallisuusstrategia ja se on niin kuin tavallaan helppo asiapaperi ottaa pohjaksi ja sitä myös suositellaan, että myös kansalaisjärjestöt ottaisivat ne uhkakuvat ikään kuin tästä virallisesta paperista. Ja sieltähän löytyy tämmöisiä hirmumyrskyjä, onnettomuuksia. Eli yleensä kaikki tilanteet, joissa alueellisesti tai valtakunnanlaajuisesti sähköt ja tietoliikenneyhteydet on poikki, niin ne niin kuin sopii hyvin meille. No, turvaharjoitus sitten. Siinä oli tavoitteena testata näitä valtakunnallisia alueellisia radioverkkoja ja niiden taajuuksia. Eli meillä Turva 2010 jälkeen syntyi pysyvä ohjeistus. 2010 tarkoituksena oli, että meillä olisi sen jälkeen pysyvä ohjeistus, kuinka toimitaan, jos jotain tapahtuu. Ja se ohjeistus oli talletettu Rallin web-sivuille, se on ollut siellä pari vuotta kaikkien saatavilla. Niin nyt testataan sitä, tai tehtiin siihen sitten pieniä muutoksia ja testataan, että miten se toimisi, jos tiettyjä asioita muutettaisiin. Harjoitellaan digitaalista ja puhesanomaliikennettä, koestetaan pelastusalueen sisäinen radioverkko, eli ei pelkästään tätä valtakunnallista, vaan myös tämä pelastusalueen sisäinen ja aktivoidaan kaikki Suomen pelastusalueet ja luodaan viranomaiskontakteja. Kokeillaan uutta tekniikkaa, testataan radioaaltojen etenemistä eri vuorokauden aikoina, ratkaistaan aikaisemmin havaitut tekniset ongelmat ja työskennellään irti sähköverkoista ja nyt sitten uutena oli tosiaan tämä Fingrid-yhteistyökuvion lämmittely, joka oli jo silloin Millennium-turvassa, niin sitä otettiin se tämmöiseksi niin kuin pääskenaarioksi nyt tässä ja katsottiin, että mitä se vaikuttaa. Ja lehtijutut ja tunnettavaksi tekeminen oli yksi tavoite. Ja sähkön kulutus ja varavoimalla toimiminen tietysti. Sitten me saatiin tämmöinen ohjausryhmä tätä harjoitusta varten, jolle me esiteltiin tämä meidän harjoitus, ja he antoi meille sitten ohjausta ja tukea. Siellä oli onnettomuustutkintakeskus, huoltovarmuuskeskus, Fingrid mukana, maanpuolustuskoulutusyhdistys, sisäministeriön pelastusosasto ja tietysti me liiton puolelta sitten. Ja
sieltä oli sitten vierailua. Santahaminan asemalla esiteltiin tätä harjoitusta heille. Ja nyt 23.5. sitten luvattiin laatia tästä sitten vähän kattavampi raportti, kun vaan tällä viikolla saanut alueen vastaavilta. Niin heidän raporttinsa, niin sitten niistä koostetaan tämmöinen tiivistelmä. Ja pistetään se tietysti kaikille muillekin jakoon. Tuossa aika pientä tekstiä, mutta ehkä siellä näkyy noi jollakin tavalla, mutta täytyy itsekin luntata. Eli noi aktiiviset asemat, jotka oli mukana, niin itse asiassa Pohjanmaa jättäytyi sitten pois viime metreillä, eli 17 pelastusaluetta, Suomen 22 pelastusalueesta oli mukana. Että aika hyvä saalto tälle harjoitukselle. Ja tuossa näkyy tuo, että me jaettiin tämä maa kolmeen radioverkkoon. Puhuttiin turva-alueista, eli kullakin noilla alueilla oli omat taajuustaulukkonsa käytössä. Ja sen lisäksi oli tämä valtakunnallinen taajuustaulukko. Nämä löytyy tosiaan SRALin web-sivulta, Turva 2012 sivulta kaikki nämä ohjeistukset, niin idea oli se, että tasataan kuormitusta. Me oltiin Turva 2010 opittu se, että valtakunta kannattaa jakaa pienempiin aliverkkoihin, jolloin se kuormitus tasaantuu. Ja otettiin pohjaksi nyt tuommoinen aluehallintovirasto ja pelastusalueen jako, jonka pohjalta tehtiin toi samalla myös taajuusjako. No tietysti käytännössä sitten se tarkoittaa sitä, että me ei tiedetä ensin, että ketä on tulossa mukaan. Ja sitten näytti siltä, että tosiaan Lapissa niin oli ainoastaan Lappi ja Kainuu, jotka oli mukana. Ja sitten myös tuolla Pohjanmaalla niin aktiivisuus on ollut aika vähäistä, niin sitten toi TA3-verkkokin jäi suht pieneksi. Ja TA2-verkossa olikin sitten hurjasti alueita mukana ja sinne tuli sitten paljon porukkaa. Ajatus näissä ohjeissa on sanottu niin, että tämä ei ole mitenkään sellainen kiveen hakattu tämä verkkojako, vaan sitten tilanteen, tämä on niin kuin perussabluuna, jolla lähdetään liikkeelle, kun ei tiedetä, mitä on tapahtunut. Meillä oli ohjeistus myös siitä, että kuinka tämmöinen verkko lähtee liikkeelle, jos on jotain tapahtunut, mutta kukaan ei tiedä, mitä on tapahtunut. Niin semmoinen tilanne on kuvattu siellä ohjeistuksessa ja siihen sisältyy se, että lähdetään tietyllä perussabluunalla liikkeelle ja sitten sen mukaan, että missä on tapahtunut ja mitä on tapahtunut, niin lähdetään sitten johtoasemat lähtee ohjaamaan sitä verkkoa ja ohjaamaan asemia tiettyihin radioverkkoihin se kuormituksen tasaamiseksi. Ja nyt tietysti kun oli harjoitus, niin me haluttiin pitää kaikki mukana koko 12 tuntia ja tarjota mukavaa ohjelmaa kaikille koko ajaksi, että pääsee kokeilemaan päiväkelejä ja yökelejä vorkkeissa. Siitä huolimatta, että nyt tuonne TA2-verkkoon sitten tuli paljon asemia, niin päätettiin, tai minä päätin sitten, vaikka TA2-verkon johtoasema Joensuusta oli huolissaan siitä, että verkko menee tukkoon, niin mä sanoin, että antaa mennä vaan, ja niinhän se meni sitten tukkoon. Päästiin sitäkin herkkua kokeilemaan. Mutta tosi hieno nähdä se, että meillä on valtakunnallinen verkko edelleen olemassa. No, tässä on sitten vähän tämmöisiä kaavakuvia. Me annettiin tämmöisiä templateja, johon sitten voi piirrellä näitä verkkojen kuvia. Nämä on tietysti kiva esittää, mutta ja siellä asemalla, jos on datatykki, niin näitä voi heittää sinne seinälle ja printtailla. Mutta semmoinen hankala puoli näissä on, että nämä meidän digimodet ei oikein välitä tämmöisiä Microsoft-dokumentteja. Että sun ei tarvitse tuohon PowerPointiin kirjoittaa kuin hello, niin se on 200 kilotavua heti se failin koko ja
sitähän jyystää sitten tuntitolkulla tuolla RFSM:llä läpi. Eli kaikki se viestiliikenne, mitä välitetään, niin sehän pitää olla hyvin pientä, 10-20 kilotavua ne tiedostot ja lyhyitä ilmoituksia. Mutta näillä kuvilla kuitenkin nämä on visuaalisia sitten, että tämä näyttää esimerkiksi tämmöisen, tämän valtakunnan verkon kokoonpanon. Siellä Helsinki oli sovittu johtoasemaksi. Ei välttämättä paras valinta, mutta semmoinen kompromissi. Ja itse asiassa tässä verkossahan olisi pitänyt olla niiden turva-alueiden johtoasemat pelkästään. Ja sitten turva-alue sisäisesti muodostaa sitten oman radioverkkonsa. Mutta me tehtiin sitten sillä tavalla, että jossain vaiheessa yritettiin ainakin nostaa noi tietyt asemat. Mennään siihen myöhemmin, niin tähän valtakunnan verkkoon ja sitten helpottaa niiden välistä liikennettä. Nämä kalvot on ehkä vähän siinä mielessä huonossa järjestyksessä, että kaikki asiat ei ole vielä selitetty, mutta näytetään näitä verkkokuvia tässä, että tulee vähän käsitystä, että miten ne oli sitten ne asemat siellä järjestäytynyt. Esimerkiksi tässä oli ainakin ajatus se, että jossain vaiheessa sitten Juupajoen, Hämeenlinnan, Joensuun, Rauman ja Jyväskylän asemat oli samassa verkossa ja he viestitti keskenään tietynlaista pelisanomaliikennettä ja ikään kuin palvelivat tiettyjä asiakkaita. Sitten pohjoisen verkkohan oli, niin kuin sanoin, niin oli hyvin pieni, Kajaani toimi sillä johtoasemana ja sitten nämä pelasalueet oli myöskin pelkästään niin kuin johtoasemilla miehitetty. Ja sitten toi turva-alue kakkosen verkko oli sitten kaikkein suurin. Eli siellä oli vielä tämmöinen erikoinen ratkaisu, että johtoasemia oli kaksi tuolla Pohjois-Karjalassa. Siellä oli Liperissä ja Joensuussa asemat, joista toinen sitten handlasi tätä valtakunnan HF-puolta ja sitten toinen sitä pelasalueen sisäistä puolta. Tämä oli ainakin tarkoitus tällä tavalla tehdä. Ja niin kuin näkyy, niin siellä on Lohja, Vantaa, Porvoo, Lahti, Hamina, Lappeenranta, Mikkeli, Liperi samassa verkossa. Ja sitten kun toimitaan 12 tuntia, niin siinä tulee nämä vaihtumiset 80 160 haasteellisiksi. Sen aikatauluttaminen, missä kohti siirrytään ja miten siirrytään, niin se on mielenkiintoista. Ja sitten on aika monta asemaa kuitenkin samaan aikaan äänessä. Ja sitten oli tosiaan tämä kolmosverkko vielä, joka oli tuo läntinen verkko. Siellä Oriveden asema, OH3NE, eli Tampere vei asemansa Orivedelle, toimi sillä johtoasemana ja siellä oli Turku ja Alajärvi sitten käytännössä. Ja Rauma oli sitten jonkun aikaa siellä mukana. Ja tässä on sitten esimerkki Pertin 7 KPn piirtämä verkko tuolta Pohjois-Karjalasta, miltä se näyttää sitten sen pelasalueen johtoaseman alla, semmoisella alueella, jossa oli se paikallinenkin harjoitus mukana. Eli hyvin monethan noista asemista oli sellaisia, että siellä oli pelkästään se pelasalueen johtoasema, eli siellä oli HF-asema, jossa oli pari kolme hamssia, jossain oli vain yksi hamssi, se vorkki sen koko 12 tuntia sitä pelasi sitä pelasalueen johtoasemaa, joka tarjoisi palveluja siellä pelastusalueen johtokeskukselle tai jollekin muulle toimijalle siellä. Ja joillakin alueilla sitten meillä oli toiveena, että ne saisi myös ala-asemia, eli tulisi harjoiteltua se viestitysketju, että sieltä HF-asemalta olisi rakennettu VHF-linkit eteenpäin, ja siellä olisi pari VHF-asemaa siellä alueella, jotka pelaisi sitten jotakin kunta-asemaa tai jotain muuta tämmöistä vastaavaa asemaa. Ja sitten tulisi myös treenattua se problematiikka, että viesti tulee ensin yhdestä suunnasta, se pitää tallettaa koneelle ja sitten pitää jatkaa eteenpäin HFL. Ja päinvastoin, kun HFL tulee viesti, niin se pitää taas pistää VHFL eteenpäin. Tämähän on oikeastaan niin kuin tämän meidän skenaarion
mikä huomattiin Turva 2010 on se, että HF-asemia ei kannata viedä tuonne johtokeskuksiin ja tämmöisiin toimistorakennuksiin, koska siellä on niin suuret häiriötasot, että sinne kun lähdetään äkkiä tuossa lauantaina pykäsemään HF-asemaa ja yritetään saada se lanka sinne jonnekin, niin ensinnäkin virittely on siinä hankalaa ja sitten ne kaikki koneet ja ilmastokoneet häiritsee, että käytännössä paras ratkaisu, mikä huomattiin jo 2010, oli se, että antaa sen HFn olla siellä jossain kerhoasemalla tai sellaisella asemalla paikkakunnalla, missä on, se on ollut ennenkin, missä se on, toimii hyvin, missä on hyvät antennit, missä on vähän häiriöitä. Ja sitten rakennetaan siitä VHF-linkki sinne tarvitsijan luokse, eli esimerkiksi sinne pelastusalueen johtokeskukseen. Näin on nyt jo monetkin tehnytkin, että sitten esimerkiksi Vantaalla oli kotiasemalla HF-asema ja siitä sitten muutama kilometrin linkki tuonne Peijakseen, jossa on sitten Vantaan johtokeskus. Ja siellä on sitten Vantaan radioamatöörien asema sitten vastassa. Okei, mutta tämä kuva tosiaan niin näytti sitten, että miten tuolla Pohjois-Karjalassa on tätä asiaa mietitty ja harjoiteltu, että heillä on tätä aliverkkoa, ei ollut nyt mukana, mutta ton näköinen verkko on tässä vähän aikaa aikaisemmin harjoiteltu erikseen, että miten se toimisi. Mä sanoin tuossa aikaisemmin, että tämä turvavalmius on niin kuin olemassa, mutta se on hyvin eri tasolla eri puolilla Suomea. Että meillä on tämmöisiä esimerkillisiä alueita, just niin kuin esimerkiksi Pohjois-Karjala, Varsinais-Suomi, Pirkanmaa, jossa on hyvinkin laaja alueellinen verkko. Ja tämä konsepti on ihan niin kuin selvää pässin lihaa, että mun on turha mennä edes puhumaan, kun siellä jo homma on niin kuin mietitty. Me keskitytään tässä turvatoiminnassa enemmän tähän valtakunnalliseen tasoon ja koitetaan varmistaa, että tämä viestiketju sitten kulkee maan laidasta toiseen. Ja joillakin alueilla se on tosiaan, että oli turva 2010 sitä, että siellä oli pari kaveria kerhoasemalla vorkkimassa ja edelleenkin se oli sitä, että pari kaveria oli vorkkimassa kerhoasemalla ja ei siinä mitään. Se on ihan hyvä lähtökohta sekin, että tietysti toivotaan sitten, että aktiivisuutta tulisi lisää. Joo, sanoin tuosta pelisanomaliikenteestä, niin se, että meillä oli liikennöintiohjeet olemassa, meillä oli ohjeet, miten verkko käynnistyy, mitkä on taajuudet. Meillä oli sellainen tietynlainen sanomien välitystaulukko, joka kertoo, että mitkä asemat on missäkin verkossa ja mille tunnuksille pitää lähettää, jos haluaa sanomia jollekin tietylle loppuasiakkaalle. Se perustuu tähän Suomen kuntanimilistaan, joka on viralliseen kuntalistaan, ja sen perusteella reititettiin sitten manuaalisesti näitä. Se on aina tämmöinen internet-routteri-reitystaulukko, mutta manuaalinen Excel-taulukko, jolla sitten reititettiin sanomia. Ja sieltä löytyy ohjetta, kuinka sanomia lomalomakkeita täytetään ja kuinka päiväkirjaa täytetään. Niin siihen päälle tehtiin sitten tämmöinen peli, että varmistetaan, että on tekemistä. Ja yksi skenaario oli tämä Fingridin suusähköhäiriön selvittäminen, ja siinä ystävällisesti saatiin Fingridillä oli ollut toukokuussa 2010 tämmöinen harjoitus, jossa he harjoittelivat Suomen kantaverkon kaatumista. Sattui kriittisiä onnettomuuksia, vikoja kantaverkossa niin, että koko Suomen sähköverkko ajettiin alas, ja sitten he lähtivät sitä harjoittelemaan, että kuinka se nostetaan ylös. Ja siinä oli tämmöinen mukava, aika kellotettu Exceli, joka me saatiin heiltä käyttöön. Me lyhyitä komentoja, tehkää sitä, ilmoittakaa tämä, tuli lukuja, meni jotakin tietoja. No sehän ei sinänsä meille viestimiehille, ne on vaan viestejä, joita me välitellään, mutta se oli hyvä, koska se oli todellinen tilanne ja se Fingridin mielestä vastaa sitä tilannetta, mitä oikeastikin käydään. Itse asiassa eilen justiinsa juttelin pääkaupunkiseudulla, oli pari sähkölaitosmiestä, jotka sitten sanoi, että joo, että näin se tapahtuu sitten myös alueellansa tasolla, että sitä on harjoiteltu myös pääkaupunkiseudulla tätä sähköverkon kaatumista ja sen pystyy ajamista. Että ihan samalla periaatteella nämä sähkölaitosmiehet sitä harjoittelee. Et siinä mielessä tämä oli kertoo aika hyvin siitä, että mikä olisi tämmöisen yhden potentiaalisen ikään kuin meidän asiakkaan tarve. Ja sitten vielä kun muistetaan, että Fingridin edustaja on siinä ohjausryhmässä, niin me voidaan siinä mielessä olla niin kuin luottavaisilla
pohjalla, että me ei olla, niin kuin VP Nurmikin korosti meille sitä, että älkää niin kuin itse leikkikö johtajaa, älkääkä itse keksikö sitä skenaariota, vaan se pitää ottaa sieltä oikealta tarvitsijalta. No sitten meillä oli pelastustoimintaan liittyviä sanomia, ja tämä pelastustoimintahan on semmoinen, johon saatiin, tai tämä organisaatio on saanut silloin 2008 hyvää ohjeistusta, kun silloiset nokkamiehet on käynyt pelastusopistolla koulutuksessa. Mä en ole siellä itse nyt kerinyt käydä, mutta ajattelin, että vuoden lopulla kävisin siellä tämmöisellä kurssilla. Mutta meillä on hyvää tietoa siitä, että minkälaista se pelastustoimen sanomaliikenne on, koska monilla pelastusalueilla meillä on hyvät kontaktit aluepelastuslaitokseen, ja me oltiin tämmöistä valmista hälytyssanomaliikennettä sitten koottu Excel-taulukkoon samalla tavalla kuin FinGreen-liikennettä. Ja sitten meillä oli tämmöisiä raportointipyyntöjä, eli nämä aluehallintovirastot yleensä kokoaa tilannekuvaa ja sitten välittää sitä valtakunnallista tilannekuvaa valtioneuvoston tilannekeskukseen, joka sijaitsee Helsingissä, ja se toimii tämmöisen hermokeskuksena, niin siitä johtuu se, että tietovirrat aika paljon liikkuu tuonne Helsinkiin. FinGreenin päämaja on nyt edelleen Hämeenlinnassa, jossa tapahtuu tämä verkko-ongelmien selvittäminen, mutta se toiminta on siirtymässä yhä enemmän Helsinkiin myöskin, eli suursähköonnettomuudet ratkaisutoimintaa johdetaan ensi vuoden alusta alkaen Helsingistä. Eli se johtaa siihen, että aika paljon nämä tietovirrat tulee ja menee sitten tuolta pääkaupunkiseudulta. Ja sitten meillä oli tätä radioverkon sisäisiä kontrollisanomia, eli tätä niin kuin meidän keskenäistä liikennettä, että siirtykää verkkoon se ja se, ja kertokaa, montako teillä nyt on workimassa ja onko teillä antennit tälle ja tälle bandille. Tällä tavalla me koottiin sitä sanomaliikennettä ja me saatiin tuommoinen reilu 30 sanomaa tunnissa näille johtoasemille ja todettiin, että ne kyllä menee ihan tukkoon siitä, että kokemus on ollut semmoinen, että about 10 sanomaa tunnissa asema pystyy välittämään, niin me sitten tiputettiin sieltä sanomia välistä pois, kun ajateltiin, että se ei tätä peliä mihinkään tuhoa. Mutta sitten kun ruvetaan puhumaan turvaharjoituksesta, niin sitten olisi tietysti hyvä ensin miettiä, että mikä on harjoitus. Tässä on tämmöinen monivalintatehtävä nyt vähän niin kuin Hamsi-kokeessa oli joskus näitä monivalintatehtäviä, että ei tiedä, onko siellä 1, 2, 5 vai 0 oikeaa vastausta, mutta minäpä kysyn tästä vaikka eturivistä ensimmäisenä, että mikä näistä on niin kuin oikea vastaus, A, B, C, D, E. Marko, ole hyvä. Onko muita? A ainakin. No niin, sieltä sitten herra kakkosrivin vasemmasta reunasta mustapaitainen herra siitä. A ja D. Mitäs muita vastauksia? Sieltä herra villapaidassa katselee. A ja D. No niin. Eli tämäkään nyt ei ollut ihan selvä sitten kaikille, mutta tämmöisiä perusasioitakin on hyvä miettiä. Kyllähän siinä testataan tietysti sitä, että miten ne suunnitelmat toimii. Ja samaa tietysti opitaan. Tosiaan mulla on mailiboksissa paljon mailia ja nopea palautekeskustelu käytiin tuossa muutamia ruusuja. Mä tietysti toivon, että tässä, jos on paikalla sellaisia, niin voidaan sitten tässä hyvinkin keritään käydä keskustelua vielä tässä paikan päällä ja antaa autenttisia lausuntoja asemilta. Mutta tämmöisiä ruusuja on tosiaan se, että tämä kaiken kaikkiaan niin nähtiin onnistuneeksi harjoitukseksi. Tämä aktivoi kerhoa ja tuli uusia mukaan ja saatiin mukaasti julkisuutta. Ja tekemällä opittiin,
Tuossa oli hyvä kommentti Lohjalta, että varsinainen harjoitus pitäisi pitää seuraavana viikonloppuna, nyt kun kalusto on saatu kuntoon ja alkuhankaluudet selvitettyä. Ja mulle aika moni vitsaili siitä, että joo, että dokumenttien laatiminen meni pikkasen myöhään tänä vuonna, vaikka ohje oli se, että lukee 2010 ohjeet, niin hyvin pitkälle mennään samalla tavalla. Että jos opettelette käyttämään ohjelmistoa ja osaatte workia tuolla digimodella, niin sillä pääsee jo hyvin pitkälle. Ja sitten mua varoiteltiin, että sieltä ne ihmiset, kun tulee harjoituksiin, niin ne lauantai-aamuna ehkä ottaa sen nipun käteen ja rupeaa katselemaan sitä, että mitäs nyt tänään tehtäisiin. Ilmeisesti näin oli käynyt aika monen kohdalla ja jopa sillä tavalla semmoisiakin juttuja kuuli, että lauantaina ruvettiin asentelemaan RSM-koneelle ja katseltiin, että mikäs tämä on. Ja tällainen kommentti tuli muun muassa valtakunnallisesta johtoasemalta Santahaminassa, niin siinä oli yksi operaattori, joka ensimmäisen kerran näki. Mutta ei siinä mennyt kahtakaan tuntia, kun se käytti sitä ihan sujuvasti. Risu ja liikenne oli ruuhkainen, se tuli melkein kaikilta sieltä lähinnä turva-alue kakkosen verkossa olevilta. Ja sitten tämä, että kutsuttiin suoraan digimodella. Tässähän oli tosiaan yksi merkittävä muutos 2010 ohjeistukseen. 2010 merkittävin negatiivinen palaute oli se, että liikennemoodi-tapa oli silloin se, että kutsuttiin SSP:llä ja kerrottiin, että sanoma, siirrytään varataajuudelle se ja se, selvä, siirrytään. Sitten varataajuudella kutsuttiin, siirrytään digimodelle, selvä. Sitten vaihdettiin sanoma takaisin puheelle, ok, siirrytään kutsukanalle, selvä, siirrytään. Ja tämä tympäsi niin hirveästi, että suuri negatiivinen palaute tuli siitä, että ei jaksa yöllä kuunnella sitä, siellä suhinnassa niitä, että tuleeko SSP-kutsuja. Suoraan pitää saada digimodella kutsua ja siitä oli sitten aika suuri yksimielisyys, että kokeillaan sitä nyt tällä kertaa. Ja se aiheutti sen, että kaikki vaan rämisteli meneen digimodella ja kuuntelematta, että mitä siellä pandilla oli ja sanoiko siellä joku jotakin. Niin mutta ei se mitään. Se oli tiedostettu, että tämmöinen riski on ja se on nyt testattu, että näin siinä käy. Jonkinlainen kompromissi täytyy löytää. Samoin kuin sanoin tuon verkon ruuhkautumisen, niin se on nyt myös testattu, että pienemmässä verkossa mahtuu workimaan ja paljon asemia, niin se menee tukkoon. Ohjeistuksessa on pientä viilattavaa, se on huomattu ja edelleenkin toivottu, että se on tiivistetty. Mä tein tällä kertaa sillä, että mä otin ne 2008 periytyneet ohjeistukset, jotka oli pitkälle semmoisia oppikirjamaisia ohjeita, niin mä tein niistä yhden sivun juttuja, että yhdestä meillä oli muutama asia, miten täytät sanomalomakkeen, miten välität sanoman, jokaisesta oli yhden A4 ohje. Ja edelleenkin joku sanoi, että on niin pitkät ohjedokumentit, että eihän näitä jaksa lukea. Tämä on haasteellista kyllä. Lukeminen on tietysti ihan hyvä tapa valmistautua myöskin asioihin, että kyllä tietysti harjoittelu ja käsillä tekeminen on se paras, mutta kyllä se joskus se lukeminenkin on ihan oiva tapa opiskella asioita. Ja se oli jännä, että erittäin monet niin kuin sanoi itsestä, tai lähinnä siis kavereista, että kaverit ei ole lukenut ohjeita, mutta että se oli sellainen yleisin palaute, että ei osattu toimia, ei osattu workia bandilla, eikä osattu toimia ohjeiden mukaan. Tämä oli nyt tänä vuonna semmoinen, että selvästikin niin ei ollut tehty kotiläksyjä. Ja jokainen, se ei ollut niin kuin minun kommentti, vaan se tuli näitä asemilta itseltään. Eli se näkyy tosiaan siinä, että ei oltu luettu niitä ohjedokumentteja selvästikään, koska tuli ihan asiantuntemattomia palautetta asioista, joka oli siinä yhden sivun dokumentissa selvästi sanottu. Ja sitten ei osattu käyttää RFSM-ohjelmistoa joustavasti, vaan sen niin kuin perustoimintojen kanssa sählättiin kovasti, vaikka niin kuin sanoin, niin se on aika simppeli kuitenkin käyttää. Mutta siinä on muutamia sellaisia juttuja, esimerkiksi
että se jää pingaamaan siihen kanavalle, jos sitä yhteyttä ei katkaise. Ja sitten siinä on sellaiset näytöt, joilla näkee, että onko siellä muuta liikennettä käynnissä. Ja sitten tosiaan niin kuin yleisesti niin kuin kolmas oli se, että workkimistaito HFL niin oli joillakin asemilla niin hakusessa. Ja sitten muuta palautetta, niin se oli kanssa niin kuin aika selkeästi, että ohjeistusta kuitenkin kehuttiin, että se oli huomattavasti selkeämpi kuin aikaisemmat, että siinä mielessä ihan hyvä, että ollaan parempaan menossa. Läpäisyprosentti oli kuitenkin suht hyvä, että ihmiset kauhisteli sitä alkukankeutta, ja se kaos olikin se termi, mitä käytettiin, eli se, me päästiin niin kuin testaamaan se alkukaos. Sitä kesti kello 15-18 about, kun se verkko oli tukossa, ja sehän on erittäin opettavaista huomata, että kun ei mikään meinaa pelata. Mutta sitten se lähti sitä asettautumaan pikkuhiljaa iltaa kohti mukavasti. Ja monet asemat sanoikin, että he sai lopulta kaikki aikataulun mukaiset sanomansa välitettyä. No problem. Että se oli positiivista. Ja yleensäkin mun mielestä niin kuin positiivista oli se, että tuli palautetta, niin oli semmoisia maan hiljaisia. Tietysti joukossa on aina niitä muutama äänekäs se on selvä, mutta että oli paljon semmoisia maan hiljaisia, joista ei ollut havaintoa juurikaan tämän valmisteluvaiheen aikana, mutta he tuli mukaan harjoitukseen, hoiti homman, siellä oli tehty kaikki tosi timmisti ja sillä niin kuin paneuduttu asiaa selvästikin ja tehty niin kuin vakavasti, ei ehkä ryppyotsaisesti, mutta että otettu asia vakavasti selvästikin ja hoidettu kaikki varavoimat ja muut niin kuin tosi asiat mielessä. Että se oli mun mielestä hienoa nähdä, että tämmöistä paneutumista löytyy. Sitten toinen asia, mikä on tässä huomattu, niin on se, että, ja se on itse asiassa huomattu aikaisemminkin, tämä turva on profiloitunut hirveän paljon sinne HF-workkimiseen, mutta pitää muistaa, että kyllä ne VHF 2 metrin, 6 metrin yhteydet, niin ne on ihan yhtä tärkeitä. Siellä menee digimodeet läpi ja niitä kannattaa suosia ja miettiä, missä vaan niitä voisi käyttää. Esimerkiksi Lapissa, niin niistä on puhuttu jo turva 2010 alkaen, että pitäisi saada Rovaniemi linkitettyä Oulun ja Kajaanin suuntaan, koska se HF on siellä ongelmallinen. Mutta minkäs sille teet? Eihän, siellä on se tämän verran turvahamsseja siellä Lapissa, niin kuin nähtiin, niin se on saman kokoinen kuin kaikki Etelä-Suomen pelossa olevat yhteensä, ja sieltä löytyy tämän verran turvahamsseja. Ja sitten oli jossakin palautteessa, että seuraava harjoitus sitten riittävän kaukana, ei liian usein näitä isoja harjoituksia, mutta pienempiä sitten toisaalta niin halutaan. Ja niitä on varmaan tulossakin tämmöisiä alueellisia harjoituksia, että voidaan ottaa muutama alue ja sitten esimerkiksi sitä Fingreenin peliä voidaan harjoitella tiettyjen niin kuin Fingreenin toimipisteiden välillä ihan omana tämmöisenä spesiaalikeissinä, että siitä on nyt jo lähtenyt heti keskustelu liikkeelle. Että varmaan tämmöisiä pikkuharjoituksia sitten ruvetaan vetämään tämän ohjeistuksen pohjalta, mutta eihän niissä tarvitse siis mikä toimikunnan olla mukana, vaan se olisi hienoa, jos se lähtisi sieltä alueen vastaavista itsestään se liikkeelle, semmoisen harjoituksen järjestäminen. Niitähän voi järjestää vaikka joka lauantai. Et luultavasti me jatketaan näitä bandiharjoitteluja tässä sitten, mitä meillä on ollut näitä lauantaharjoituksia joka kuukausi, niin varmaan jossain muodossa jatketaan niitäkin, että pääsee sitten bandille harjoittelemaan. Eikä tarvi mihinkään isoon harjoitukseen lähteä mukaan. No, tässä on näitä muita oppeja sitten, mitä voi niin kuin pistää korvan taakse. Ja toi 160 on semmoinen. No, siitä oli myös silloin turva 2010 puhetta, ja kyllä se 160 on tärkeä. Ja nyt sen taas niin kuin monet totesivat, että kyllä se olisi pitänyt olla se 160. Se vaatii vähän sitä tonttia kyllä, mutta hyvä bandi. No, jatkossa tosiaan, niin kuin sanoin, niin jatketaan tätä harjoittelua, Fingrid-yhteistyötä jatketaan. Heillä oli hyvin positiivinen suhtautuminen tähän ja on sovittu nyt jo, että käydään vierailulla muutamilla asemilla, esimerkiksi Petäjävedellä, niin paikalliset hamsit käy tutustumassa siihen asemaan ja katselee, että miten sinne voitaisiin se VHS-asema perustaa. Ja tehdään korjaukset näihin dokumentteihin, että
idea on tosiaan, että ne on sitten siellä imuroitavassa rallin sivulta ne dokumentit, että tavallaan kun näillä mennään, jos jotain sattuu periaatteella, että ne on siellä kaikkien saatavissa. Sitten jatketaan tämä meidän tekniikkasiipi, joka kokeilee aina uutta ja innovatiivista, niin se jatkaa sitten näiden uusien Digimode-härpättimien testaamista ja ideointia. Ja siellähän tämä WinMore ja WinLink on ollut päällimmäisenä jo pari vuotta. Varsin hyvä ja toimiva systeemi. Sitten siellä on tämmöisiä uusia juttuja. Nyt ei tainnut toi lyhenne mennä ihan oikein, mutta kuitenkin käyty mailikeskustelua näistä uusista samantapaisista systeemeistä, jotka reitittää automaattisesti sanomia VHF- ja HF-verkossa, että voisiko tämmöisistä olla apua. Mutta hyvä muistaa se, että turvaa tähtää niin kuin se operatiiviseen valmiuteen tavallaan. Vaikka niin kuin kehitellään ja ideoidaan tietysti koko ajan uutta, niin pidetään mielessä se, että meillä on se tietty perusohjeistus olemassa ja meillä on se RFSM jokaisen koneella ja sitä osataan käyttää. Ja sitten vasta kun se uusi menetelmä on pomminvarma ja se on opeteltu ja harjoiteltu ja sitä osaa kaikki 22 pelastusaluetta käyttää, niin sitten tehdään päätös siirtyä se uuteen järjestelmään. Ja sitten tämä kansainvälinen turvatoiminta on koko ajan ollut takaraivossa, että mehän ollaan siinä IARUn MCOM, mä oon siinä se Suomen koordinaattori ja ehkä siihen lähdetään sitten mukaan vähän voimallisemmin. No niin, siinäpä oli. Juhani, ole hyvä. Kiinnostaa tässä, kun tämmöinen harjoituksenomainen tositilanne sattui keväällä näiden myrskyjen yhteydessä. Oltiko siinä millään valtakunnan osalla missään määrin mukana? No varsinais Suomessa oltiin. Ongelmahan on se, että kun ei ole tavallaan menetelmää kutsua meitä mukaan ja viranomaisille ei saisi tyrkyttää apua, kun he tulevat pyytämään, kun he tarvitsevat. Tämä on se virallinen periaate. Mutta varsinais Suomessa niin Alpo kävi kuitenkin tarjoamassa apua ja sitä lähdettiin pistämään pystyynkin. Eli Varmentama siellä oli mennyt virve tukiasemat alas Kemiön saarella Turun Salon akselilla, niin ne siellä muutamaa paloasemaa miehitti, mutta sitten se miehitys purettiin. Oliko muita kysymyksiä tai kommentteja vielä? Andersilla taisi olla joku. Niin, tuolla Satakunnassa meillä pelastusviranomainen kävi tutustumassa harjoitukseen. Piti käydä vähän pikaisesti katsomassa, mutta siinä meni se 2,5 tuntia sitten, kun Porissa juttelivat asioista. Ja hän vaikutti olevan kovin kiinnostunut asiasta ja katsotaan nyt sitten, mihin se johtaa. No niin, kiitoksia.